Jaa. Ammuton. Leo. Sano, että koneet menee Leo. rikki. Pitää se aina on mennyt rikki. Taas täällä alkaa tämä saatanan... Vitun. Nää. Kuka teistä on traitor? Onko Minä. se Leo vai Veeti? Se on minä. Olet jotain tommoista. On servut päällä. Koko ajan on ollut. Miksi ne Mä ois otas- sanonut? Mä sanoin sulle, että servu on päällä. Et laittanut sähköpostia niin kuin lupas. Laitoin faksin. No, 1, 2. Mulle tuli paska. housuun. Meitä on jo 2. Toista. Jaha, mitäs täällä komerossa tehdään? Eikö täällä vaan päätetä C4? Mitäs täällä tapahtuu? Mitä sä teet? Props. Eihän mä voin tyhjentää huoneen. Ai! Ammu se! Niin silloin aset. Noniin. No hienosti. Miten nää missasit? Miten nää sormat opettoi sinne huoneeseen? Joku tulee mun lähelle, mulla on syytä epäillä hänen. Okei. Sen takia mä tuun sun sivuun. Syytä epäillä Purb. Moi. Tulee saa uusi pelituoli kyllä. Satana, jos sä nyt... Ei kannata ottaa mitään. Vitun. Tämä on hyvään toimista. Tuolla. Mene sit tallo, ison tallo meni. Ai älä ammu. Ai vittu, Iiro ampuu. Mitä vittua? Mitä Missä on vittua? tallo? Iiro ampuu. Ammu. Se on Iiro, se kusetta. Mitä vittu? Leo, en ole Leo minä. Miksu, se on Miksu, mitä vittua? Moi. Moi. Tapaa se. Mistä sä tiedät, mä oon sen luonut? Toisinaan mä en oo ampunut tässä yhtään luotia tässä randun aikana, että... No missä se Lastinen sitten on? Tää on mun kanssa. Taitaa tämä Iiro olla itse, kun se niin paljon haluaa ampua muita ihmisiä täällä. Se on Miksu. Jep. Menen yksin tänne nurkan taakse, toivottavasti kukaan ei tapaa minua. Dippidi. Jaa. Dippidi. Jaa. Ammuton. Perkele! Mä sanot, se on Sinne Miksu. meni! Mulla oli skänneri, niin mä käyn skännässä. Kun on menossa ammumaan sitä Iiroa, niin niistä ei... No totta kai sit... Se, just se tynnyri piti reijättää. Se on Miksu. Mä skannasin Miksut, mä näin. Mitä vittua siellä nyt heti riehutaan? Se ampuu, ai vittu! Ai vittu! Joo. Täyt healit. Sus. Ras on Leo, se on Leo. Hui saatana nyt. Ei se suomaa. Raka Leo. Vittu. Raka Leo. Rokaa Iiroa. Eikö se ole Leo oikeesti? Mä ties, Leo tappa Lastisen. Mä näin. Häh? Lastinen on kuollut. Ihan henkisesti Jaaha. taitaa kuulutella. Siellä. Mitä vittu Iiroa? Aha. No niin. Jaha, minne se Iiro katoi siitä vessasta? Joku painista. No jep, vittu. En ollut minä, se on jompinen. No jep, no niin, tuo tänne vittu. No niin. Joo, oikeesti mä en painista. Mä tuun painelemaan niitä sun nappeja vahingossa. No jep. Painepa. Nyt minä painan kohta sun perärööriässä. No mihin vittuun sä meni? Vittu. Missä vettää vittu? Se oot sinä! Okei. Hei, tuu tänne. Kuinka Veli. trollaat Sanot sen on minä. Ui vittu. Nyt Jaha. saatana se. Hei, täällä kuuluu murha. Hui vittu. Vittu! Se on pönä. Sieltä Mitä se tulee helvettiä? vittu. Aha. Noniin. Perkele päihin. Tää. Vittu osuis kyllä. Ei tää vittu osu mikkään vittu. No ei niin. Osui Mä Iiroa kokeilin. yhdellä päähän, mutta sitten... Joo. Näkö lapeilta kyllä paremmin. Älä saatana. Jaha, No niin. Iiro ampuu. Viattomia. Jep. Ti. Kyllä tuossa workshoppallakin se äsken joku liikkuu, mutta nyt se Tää on taas vittu. kiinnittää tuossa sisältöä. Niin. Taas Mitä tämä vittua? saatana äijä.
Se riehuu. En ollut minä, ei ollut mulla se ase. En Se oli ollut mulla se. minä. Mulla on haulikko, en mä ampunut. Mulla on haulikko. Ja sinä asseita heittelyt pois. En oo. Ammu. Eipä osu siihen. Paskapädellä ammu. Aha. Et sä vittu mene taas sinne saatana vessaan. Joku... Ja aha. No nyt se paino itestä. Enpä painanut ite. Sitten olisin uskonut, että ihan kehäarita, mutta en painanut ite. Tappakaa se, mä en tiedä, mä oon mulla talousvitun piilossa. Tappakaa se vitun tyyppi, joka painoi sitä, koska mä en painoi sitä ite. Jos on siellä stereostalo, enpä tuo sinne stereostaloon. Stereolove. Stereostalo. Stereolove-talo. Päästä mut vittuu täältä. Enhän oo. Tää Miskalle kuuluu. Mä en oo kuullut sun kaunista ääntä On Miksu. aikoihin. Se on Ei Miksu. mitä? Tiedä. Onko se Leo Valastinen? Kumpi se on? Leo, oot sä sinä Valastinen? Se on jompi, se on Leo Se on Valastinen. Iiro, ampukaa se Iiro! Mä ammun Miksu. Iiro. Mikset? Se on Leo Valastinen. Iiro mun kaveri. Vittu pitää mun tulla ampumaan se Iiro. No ammu. Se on Leo Valastinen. Jotain lastinen. Miksu sun takana on Iiro vittu. Missä vitussa se on? No täällä Mulla on näin vieressä vittu koko mun ajan. nuotiopaikalla. Tässä näin mun kaveri. Jaa, siinä ollaan. Niin. Ampukaa nyt joku toisen, että mä voin tappaa sen treettorin. Ah. Miksi? Eli toisin sanoen ampukaa Iiro. Joo. Vittu mikä homo oli. Siinä on paskalla. Saasko nää Se trollaa on sitä se Iiroa? Iiro. Mä taas trollasin Iiro vittu. Mä trollasin Se meetin samalla. Lastinenkin meni se vittu. Miten se Iiro onnistui taas menemään siihen vessaan ja sitten... Siellä se istui iloisesti ja mä vaan painoin nappia. No... Se ei auttanut yhtään, että Iiro vaan oli silleen että kun se teleporttasi siitä, joo ei yhtään niinku... Tää vittua tapahtuu. Anna mun Kalil tänne. Anna mun Kalil tänne. Niin. No kalja. Hui vittu! No niin, moro saatana. Sieltä yritettiin heti sapotoida minut hengiltä. Ai saatana! Kuka ampuu? No sinä! Siellä En se ampunut. Vittu mä muakin tuohon koitetaan ampua. äijä räjähtää ihan saletisti. Just niin, no niin! Hienosti. Ei tämä nyt sanoa, että 2 terroristia, mutta meitä niin vituusti. Pystykö tässä ottaa 2 pyssyä kerralla? Joo, Se on Leo. pistoolia. Onko se Leo? Mä oon... Miksu? Mikä se... Vittu. Pistooli ja rifle. Tää ne ampuu siellä. No mitä vittua ei? Kaksi terroristia mä näkee. No niin. Missä se Miska veti? Miksi ollaan 2 terroristia mä näkee? Aha, okei. Joo. On yksi CT kans. Miksi laitamme yksi CT kans? CT. Monta mitä on? Eikä mikä se on se tyyppi? Siis detektive. Niin laitamme yksi semmonen. Mitä? Se on 2 terroristia ja 1. Pitäisikö meillä olla 1 terroa vaikka? Sitten miettii miksi sinä epäilee trikkaa. Mennään vessaan teleporttaamaan. Kuka puuttuu? Meitä on oppa. Karhu. Mikä se biisi on? Kertokaa mut, mä muistan. No mä olin Gates, niin mitä, kun haloo? Miska, mitä kuuluu? Joo. Iiro kuolee ensimmäisenä. Mä kuolen. Ehkä, katsotaanko. Ootko varma? Tää nyt tapahtuu Kuule apua. hieno ääni. Apuja. Missä sä tarvit apua, Pennu? Se. Apuja. Ei Tämä ääni nyt kuulostaa. kuulostaa. Onko haikoillitu ääni? Miksi se voi aina olla tälle? Ai mikä? Mä käytän pöytämikkiä nyt. Noniin. Mistä lähtee sulle pöytämikki? Onko se sama Blue Aina. Yeti? Joo, mutta en mä jaksanut ikinä käyttää sitä. Mikset? No kun on tuo kuulokkeetimikki. Onko mä taidossa? No, mutta miksi... Hetkinen, hetkinen, menepä Mä sanon, että nää kuolet ekaan. Niin. Jos on tynnyri lähelle, niin katsotaanpas vähän testi tästä näin. Jahas, Niin, jahas. menet sieltä tynnyrillä.
Karhu tonne mennä. Se on karhu. Ilkeä Miten niin? No niin. Karhu yritti tappaa, mutta mä näin. Joo. Olin minä. Joo. Joo. Tässä taas teille siellä Iiro. Miksi ammut vittu Jaa. vammanee? Iiro, miksi sä Kuka ampuu? tapoit? Miksi Iiro ampui? Niinpä, randomista ampuittiin sua. Rappoit mikska. Eiku ton on niin... Ai, sille minä. Eiku miska näytti... Niinku se tähtäili sille silleen... en tiedä. Tähtäili. Niin säkö et tähtäile? Samalla perusteella voitais lahtaa tuo Iiro heti tällä sekunnilla. Et vittu Mitä? nyt! No minä nyt kyllä Iiro, tuu tänne. Ilä! No niin, kuka se oli? Se oli Se tämä oli- serro tuolla tuo... Veeti. Nyt jäät kiinni. Se oli Veeti. Joo, se oli Veeti. Nyt jäi kyllä veeti Oli miksi? kiinni. Se oli Veeti. Ei me ollut Mitä tosiaan vittua, täällä on minä. ihan hurtu poika. Moi. Moi. Tää äijä on tässä näin vaan. Mitä vittua? Vitun on paska. Niinkö? Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Kuka sillä Mua ampuu? rullitaan nyt. Onko se miska? Onko se miska? Minua kiusaa. Onko se miska? Miksi sä tappuit? No vittu kun se Sen. räjäyttää minun perseeseen tynnyri. Niin. Itse mä ammuin sitä ekaa. Majaako perseessä räjähtää? Et sä näe Jaha. mitään tässä. Oli vittu C4, no ok. Miksi sä Sille ammuit? on. Oli. Mä meni asettaa se ja nelosta nyt talluun. Oi leiska. Kuka lähti lentoon? Me lennetään. Näille on. Katso se, Hei, mitä joku se nä... peli. Hei, seinällä No Kuut piip piip. missä täällä on C4? Kertopa näyttää meille. No mihin se viitais Niksulle plänttä? No joo, täällä sitä osoitellaan sormilla perkele. Tuliko sormin välillä sinne perserireikkaan ja haistelee mitä se haisee? Kohta isästä niin katsotaan, Mitä oli se oikeesti. Iiro, Se missä oli se ihan on se talo. Me kahto. Missä on Me C4? kahto. Ainakaan. Se kusettaa ei sillä ole mitään sen nelosta. No näytä meille. Älä seuraa. tulee- Näytä meille, missä on C4. Näytä meille! Näytpä, Puhuuko hän onpa paskaa hauskaa. kenties? Näytpä munaa kenties. Perkele. Joo, hieno Puhuuko C4. herra kenties Et nyt paskaa? vittu saatana. Sinne meni kapeeta. Ammun tommoset heti. Aha, no niin. Jaa, Tuolla. no se räjähti sinne sitten. No, ei tuu ikävä. Taas C0 räjähtää Jaa. siinä. No vissi. Se oli se persessä kiinni koko ajan. Se oli Iiro, se oli vittu C4 poika. Mäkä ei tää koska karhua tänne. Oikeesti. Joo. Mitä vittu? Mä katson nyt, mähän sanoin. Mikä terroristi oli? Kuka oli terroristi? Iiro oli C4 Niin, persessä, miksu. niin se räjähti itsensä. Mhm. Se Ei se oli oli miksu. viksu. Niin mäkin tiesin, että se oli viksu. Tiesit ja tiesit. Vittu sä aina Oli. vaan veikkaat, että se on minä. Sitten Se- minä se olemaan, niin oli tiesit. Häh? Sehän on se plänttelit sata. Missä? Mä oon ottanut mihinkään sen nelosta. Kuuluu vaan piip. Taisi ihan perse, siis löysit sen C4 tuli perseeseen. Ja sitten räjähti helikopteri, jännä juttu. Helikopteri vaan. Mitäköhän piippaa mä sillä kuulin. No oisko se vaikka, että vibraattorista loppu patterit? No mitä vittua? Vitun Leo hurut. On Se tämä on meidän- Leo. Iiro, älä Täällä haulikoi retkellä. minua saatana. Ei haulikko yllä noin kauas. No vittu ylettyy se. Yltähän se. Ei yllä. Yltää. Ei, Hetkinen. Ei moro. Hetkinen. yllä. Hetkinen. Oma karhu meni katolle. Meikä luottaa Tinnon täysin. Tina meikä luottaa sun täysin. Joo. En kyllä suosittelisi. Suosittelisin. Niin, miksi? Mä luotan Iiro suhun täysin. Iron traitor menossa. Iiro on viimeinen henkilö, mihin luottaa täysin. Liikutaan Iiro- Iiro Traitor menossa. Amokus! Hetkinen. Joku laittaa taloon nyt palaamaan. Hetkinen. Sus, Amogus. Olisiko se vaikka Iiro? Amogus, Se olisi sus. kiljuparani tällä tämän. No varmaan. No niin. Ei tässä on detektiivointi oikein toimi, Iiro. Oliko se kenties sinä? Siis mulla lukee kyllä tossa, että innocent. Niin. Sehän kyllä vihreällä lukee tommonen innocent. Tää on innocent Niin. väärinpäin. Mikä on Öö, innosentti väärin? Miten tässä pystyy 50 nostamaan asseita pois? Mitä mä kyselet tommosia? Eli Iron traitor. Mikä on Se Iiro? on Innocent Iiro. Se on Iiro. Ira joku toinen. Okei, se on TNECONNI. Ihan vittu No, miksi- Traitor. Miksi täällä on tää verta kaikkialla? Karhu oli ainakin hurut. Häh? En tiedä miksi.
Pääsin Okei, mutta mihin se tuolla Iiro katsoi? takaisin. Menikö se taas vessan teleporttaamaan vahingossa? Etin täällä teitä. Missä te ootte? Tuolla on nastapidu. Veeti menee vessaan tuolla. Ujuma. Venäjä lähestyy mua sitten, mä oon täällä keskellä. Ammu se. En mä halua ampua turhaan, mutta se lähestyy. Odotan Ei mä- niin turha, se on... Eikö mä luotan sun Säästetään täysin. ihmishenkiä, kun päästään tommonen juoppo päiviltä. Läpä katoo mua tolleen, kun mä luotan sun täysin. Ei no, Joo. Kohta Se on räjähtää ydinpommi. No täällä on ne 2 reittorit tiimailee, kato. Kokkeille saatana. No. Kui saa se ampuu mua, vittu. En mä ampunut Ei, sitä. ei, hullu. mä pesen vessaan, mä pesen vessaan, mä pesen vessaan, mä pesen Ai vessaan. tähän vessaan. Nyt mä tiedän Mm, miksi yes. Tino ei halua ampua Paina, Iiroa. siinä on semmonen... Siellä tulee semmonen klikkinappula, niin painappa sitä. Se on Iiro ja Tino Missä? reittorit ihan varmasti. Siinä... Kyllä se reittori sen näkee. No Kyllä joo, se mutta näkee. se reittori näkee nimenomaan. Iiro kyllä vilikuilee minun suuntaan, että yrittääkö se ampua. Onko Lastinen hengissä? On. Karhu on wounded. Okei. Se on Karhu kyllä vaan. MR-karhu. Niin kyllä Mä on missä hyppäsin vaan. talon katolta vittu alas Niin, edelleenkin. niin. Herra jumala. Jaha! Ja vessa on tyhjä! Kuka sillä kävi? Kuka sinne meni? Joku- Ei se mene kukkaan. Astinen. Veeti. Ei missä mene kukkaan. Veeti saatiin trollata. Reittorilla tulee kiire. Hei! Joku ampuu! Täällä ampuu! No miksi? Juutalainen. Jahaa. Hetkenä oli. Tosiaan mä olin Hetkenä yksinään, oli. että onpa reilua. Yksinään, no niin. Mä laittoin kyllä 2 reittoria, mutta ei vissiin ollut 2 reittoria. Ota ei. Meikö on jääsikö ei kehtaa. Päälle. Ja miksi sua oksennuksessa, kun se vittu yrjöö mikki? Mikä tuo oli? Onneksi meni videolle. No on 2 traittoria. Olen innosentti. Ai vittu. Jaha. Traittori, No niin. olkaa traittorit hiljaa, jos on 2 traittoria. Mitä vittua ei? En minä ammu sua. En minäkään ampunut. Ai vittu! Sä jo ammut mua. Ai Vittua, Leo vaatikin alkaa ampua meikäläistä. Olikohan Jee. traittori? Leo on varmaan traitori. Jep. Mistä hän näkee? Paina täpiä. Pönä Kalledo Detective Body of Pokopla. No täällähän on Lumille, nyt jonka itse detektiivi. tappoi. No niin, koska se vittu alkaa ampua meikäläistä. Täällä on 1 vielä afkea tosiaan. Welcome to my humble car. No yritä edes. Ai helvetti, vitun Tino. Welcome to my humble house. Tapan sut. Okei, on tällä 2 reittoria. Noniin. Ootko varma? No olen. No. No kun sinä oot yksi ja sä tapoit Miska, joka oli sun kaveri. Mä oon innosentti. Täh? Joo. Soi. No mutta ei roundi oo päättynyt, niin... Niin. Mä oon innosentti, varmaan. No, vittu katsotaanko? Ammuppa mut, ammu mut. Miten? Ammu. Ujuma. Okei, on 2 reittoria. Mitä nää Veeti teet, kun kaikki murrattiin tällä ja sitten nää vaan perseen jossakin nurkas? Tosin on tommonen tynnyri. Nasta pidut trigger-happi. Jännä juttu. Mikä on trigger-happi? Se, että nää tykkäät paljon ammuskella ihmisiä. Niin. Mistä se lukee? No, sinulla on tossa Nää nimellä lukee... Lukeeko sulla reputaple? Minulla lukee semmonen näköjään ja sinulla lukee triggerappi. Mikä miksi sulla lukee? Se on reputable. Niin ja. Se tarkoittaa Eli siis olla hyviä luotettava. poikia. No mutta mäkin on luotettava. Äskeinen Joo, raundi oot oli ihan vaan niinku vitun kokeilu. Tosi luottavaa, kun No ammut kun mä kaikki. halusin vaan kokeilla, että... Oli ihan vitun Että- luotettava kokki. Noniin ja stereot on No päällä. niin, se on Iiro. Minä. Nyt huntataan Iiro. Miten minä mukaan? Niin, Ei, onko se Tino? En oo. En nauraa! Naura, No ei mitä naura. vittua? Ampukaa Tino. Täällä on ammuttu karhu taas. Perke... Se on ollut Se on Iiro. se on miksu. Kattokaa miksu ruumis. Missä vitussa se oli? Vittu kun ei tiedä. Noniin. Ai vittu. Noniin. Sieltä meni Iiro.
Ota ase itelles. No siis... Mitä vittua sä teet? Ai hei. Voi vittu. Vittu. Mister. Ui vittu. Noniin. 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 Olipa helppo. Etskege. Niinpä teki tosi helppo päätellä, että oli nuo munapäätteessä. No mistä niin näytät muovit? Mä en ollut lähelläkään, mä pitää vittu nää mua. Iiron terroristi. No sillä perusteella, että sä olit sen talon vieressä ja... Mä olin No se, ei- kuka sen laittaa. Niin, en kyllä ollut se talon vieressä, että No mä näin just siellä talon vieressä, niin... No oikein meni. mä osaan. Onko sä Patrik Korkalla, kun hävisit, niin tapetaan kaikki. Korkopat. Noniin. No niin. Sori. Niin, nyt sitä on leikitty, sori. Sori. Noniin. No niin, sori, vittu vissiin, häh. Pitää ruusta. Mitä? Oi, sori, En sori, mä edes sori, oo sori. siellä. Voi vittu. Mä ampuin Joku ikkunasta agenta. täällä alas. Agenta tosiaan. Annapa halii. Häh, oliko tuossa kuski? Vittu Miten nämä saatana seinä yli pääsee? Perkele. En mä tiedä. Mikäs paikka tuo on, Tino? Siis miten näitä kameroita vaihdellaan tästä? Onko nää niinku nappeja? Siis ketkä oli nyt terroristeja? Miksi Karhuja. Leo sä tappot Niska mut? ja... Miksi Ai Leo minä? tappoi mut? No kun sä tapoit vittu miksu. Niin ammuin tynnyri sitä vierestä vaan. Ai minä? Niin, eli tapoit mut. Joko mä olin traitori? Niin, mutta siis kaikki aina ampuu näitä tynnyreitä, niin ei se tarkoita sitä, että on terroristi. Niin, ja sattuu olemaan siinä vieressä nyt sillä Kun hetkellä. sä äijä katto, kun ootti sitä hetkeä, Sehän kun vitun miksu kävelee siihen viereen, sit sä Sehän räjät. olisi tarkoitus näin tynnyrillä. Aina kun tynnyri on vieressä, niin se ammutaan. Traitori. Ok, mä menen sinne. Mene vaan. Käymäs kahtomassa miltä näyttää. Miltä siellä näyttää? Jahas! Mitä vittua? Vittu mä kuulin ton tänne asti. Mitä täällä tapahtuu? Ai jaa. Miksu rektattiin ja se oli Iiro. Hieno. Aha. Mitä tapahtuu? Niin kun Joo. Miksi te muut ootte hiljaa? Puhukaa nyt jotain väliin. näytäkö Miska on ihan vitun hiljaa täällä. Jaa. Hei hei, morjes! Jaa. Jaa. Toilla. Saanko meidän saa vittu 200 vitun pommilla? Mihin se Hyvää Tino työtä lensi? Iiro, hyvää työtä Iiro, hyvää työtä. Joo, mä nakkaan ite. Okopla lähtee katolle. Varokaa, Lähinkin, varokaa. hei hei, morjes. Noniin. Miksu. Hähähähähähä. Onko terroristi? Me haluan kaikki Et sä terroristeja. vale. Miten tällä lentokoneella pystyy lähteä lentoon helikopterilla? Lentokone. Lentokoneella. Helikopterilla. Paina E-tä Ah, siinä tossa. missä, noniin. Helikonnella. Lentokopterilla. Siellä se vaan meni. Noniin! Jaha. Äijä tippuu katon alas. No niin, vitun hienoa työtä. Äijä tippuu alas helikopterista. Jaha. Hän oli viaton. Kuka Karhureissi. Kuka murhasi Matin? Niin. Ai se on miksu. Tää. Jaa. Sehän se Iiro tosiaan on. Se on miksi. Häh? Tähän sinä lähteet. Tää Iira ampuu Iira. Älä ammu. Se on Leo, ei oo kiinniparon. Tää! Joo. Se on karhu. Tee niin. Vittu missä se on. Vittu. Pillu! Mitä nää teet, Iiro? Tää.
No kun Miska ampui mua, niin mä ammun sitä samaa Enää mua. ampunut. Kumpi teistä ampuu ekaaksi? Iiro ampuu. Heti kun se avasi Sen takia minä alkuun ampua Iiro, kun Iiro ampuu selvästi ekaa. No kun mä olin siellä huoneessa, mistä oli skännillä kattoo, että mitä sitä... Miksi sä huusit, että se on minä? No kun sä ammut mua. No No kun mä oon se sinä ja Karhu, kun kummat kertaa muuta. Mitä se vittu menee? Onpa siinä tynnyri. Onpa siinä onko tämä rakkauden tynnyri. Tunneli! No niin. Jaha. Perkele! Hei, nyt joku kuka tässä nyt? Mitä sinä oot ampunut koko ajan? Ei, mutta joku lenti äsken ihan... Minä. Äläpä ota sitä reitteri. Pitää reittää. Täh? Yritit ottaa sen tynnyrin ja nakata mun päälle. Miksi on reitteri? Enpä tosiaan yrittänyt räjätä sen, kun mä pääsin tähän. Siis onks Miksi tänne on vielä reitteri räjähtänyt joku? epäilty? Miksi sä et sen näet? epäilty? Ei joku, Miksu, se on Miksu, se nakkas What? Se on Miksu. Miksu on kerran. Tosiaan. Tosi. Se on miksi se ammuu mua edes? Niin. Miksi mä sä et uskalla, diskopopulaattori? No se on... Ai ja. No otappa tästä tämmönen diskonpopulaattori. Oota mä käyn tuossa reitteri. En tiedä, mutta joku perättää seinällä. Aha. Näköjään, noniin. Siellä vaan räjähteli illas. Kukas täällä? Miksuhan se siinä. Yllättäen. Siis mä en edes kuule mitään seinäliä ääniä missään vaiheessa ikinä. Wow. Ei kuule. Halli treittori. Oi jumala. Mitä vittu? Älä sitten tynnyre Iiron vieressä. Apua. Saa se räjähtää. Veeti, auta minua. Mitä sä teet vittu? Mitä tää äijä tekee vittu? Tää äijä vaan niinku... Niin. Oho. No niin. Noniin. Ai Iiro, mä voin ampua sun. Se on ihan. Ai joku tos. Vittu. No. Jaha. Jahas. Kuka murhasi Tinoon? Niin, millä se ammuttiin? Minä. Millä se ammuttiin? Se otti Kalilla, mutta minä en tappanut sitä! Minä en tappanut sitä! Millä se Ei, ammuttiin? Tuolla ammuttaa! Tuolla ammuttaa! Mua ammut. Iiro, miksi sä minua ammut? No sä oot terroristi, sä tappois vittu tuon vastapuolun. Joo. No niin, Tapaan. tappoit hän se saatana. Tapaan. Tapaakin, mä oon terroristi. Mä tapaan sitä. Niin ootkin. Tapa tänne, mä oon terroristi. Tässä mä Afgan paikalla. Ihan vitun Sä näin oot. terroristi. Täällä nurkassa. Tänne. No sitten täällä nurkassa. Täällä mä tapaan sitä. Noniin. Niin hienosti. Olipa helppoa! Olinpa minä hienosti. Tuli kyllä bullshit ass roundi. No niin, se taas menee paskalle. No niin. Leo? Se katosi jätki. Mennäpä kattoo. Ui vittu! No niin. Vittu sinä heitit sen. Mennäpä kattoo. No vittu nyt. Missähän Iiro? Ota siitä semmonen. Ja tämmönen. Onko kukaan nähnyt Iiroa missään? No niin. Missä Iiro? Eikä. Noniin. Hei. Missä Iiro? Missä Iiro? Iiro? Missä Eero? Missä Iiro? Tappokana Iiro heti sinne talloon. Joo, hetikö aikaa alkoi tuon roundin. Niin. Mä mietinkin, kun jo heti meni 2 sekuntia roundista ja alkoi kuulemaan laukauksia sieltä talosta. Vitun. Hei. Jaa! Älä tuu tänne me Mitä pois vaan. sinä? Jos mä kuolen, se on pokopla. Eli kukaan Ei tappoi sitten itsensä siihen vitun karaoke-oveen. Mitä vittua tämä yksi... Tuo kattoo minkälaisen vonkalle mä kalastin tuolta. Minkä sä kalastit?
sä oot? Pidättää joku C4 tänne. Mihin? Piät oot. Tää, kattokaa tää kalaa, minkä mä kalastin. Missä? Täällä ison talon Haluatko sä, takana. että mä tsekkaan sen ja... se on trade. Se treittori! No on. No niin. Siis tämä... Miksi sä toit sun kaveri? No joku ammuttiin. Kuka mitä se... Ai. Mä katson kun Iiro oli kyykkimässä tässä vitun trailerin takana. Mä katon sitä vähän Se on aikaa, sit piilossa. ampuu minut. Miksi me saada piiloon? No niin, no niin. Leo Jones ja kanaalin arvoitus. Jep. Tuo nostapilu pois sieltä. Älä vittu! Räjätän se. Mistä pois? Sieltä Mä ampuin... Miksi? No voin mä Ampuit ampuin- Miksun. Niinpä. Ampuit miksi? Ei, Minut. mä ampuin Ei! Mä ampuin tosta se vitu paskan pois, se vitu räjähäsäili ja nyt... Elää mikä? Joo. Trollattu. Sanoit Miksu mulle, että mulla on 91 helttiä. Sä sanoit, että tuu alas tuolta katolta ja mä hyppäsin sitä alas. No ei sun nyt pakko ollut sieltä. Joo, mutta... Sanoit. Leo, se on Leo. Leo laittaa C4 tänne näin. Oikeesti. Joo. Aha. Mitä distonaussa? Ehkä mä... Miten? Okei. Se Afgaato-talous. No se Afgaato-talous. Missä talossa? Iso talo. Siinä. Portaikko. Nyt se ei kummiskaan afkaakkaa ja ampuu. No No mä se ampuin, sinä niin se ampui sinut. Ja sillä olisi varmaan aseet. No yritä edes. Helppo! Kuka mun kaes oli? Se on minä, Leo. joka laittoi C4 sinne vitu talloon. Joo. No mä alkoin kyttämään sitä pommia ja sitten Tinoa tulee ja... Ampu meitä molemmat siitä niin. Joo, mitäs täällä Näetkö tuleeko se kostamaan? Kostaa, rankaisia. Rankaisia 72. Iiro tulee ja ampuu vai? No ai vittu se ampuu! En oo ampur, se ampuu mua. Ai. Moro! Momo. Healthy, hän sanoo, ja ampui minua. Miksi sä trollis mä ammuin sua? Sullakin lukee kyllä. Koska sä alkoit ampua. No Ai niin. vittu. Hienoa työtä. No Ai, niin, ai, ai. no niin. Katoppa se ruumis. No niin. Vitun. Sehän meni taas aivan mallikkaasti. Hienoa työtä. Hienoa työtä. Missä Saatanan kaikkea se on? perkeleen. Saatanan. Perkeleen, saatanaan, vitun, saatanaan. Harha Kuka kuvittelija. on ampunut tämä lastisen tänne? Jahas. Missä vaiheessa se on kuullut? Mä en tiedä. Ja Oliko se kenties sinä? En. Eikö? En varmasti. Onko tämä nyt oikein kerrottu tarina? No on. Mikä on alipisi? Mä olin justiinsa tulin täältä talosta katsomaan sitä. No niin, se on Nasta Pillu! No. Vittu saatana. Se on miksi? Pilli! Hyvää karhu. Miksi sä tappoit minut? Miksi sä räjät sen tynnyrin? Helvetti. Kyllähän näin. Menee. Kuka se vittu räjätte sitten? Iiro sen Minähän ammuin se tynnyriin. Mutta kyllä näin aina kun... Mä ammuin se äsken, ammuin Eihän minä räjäytä. Avikalan Lea ja se ei kuollut se. Mitä? Ammuin sua Avikalla, sä et ottanut yhtään Taito mitään. ongelma, ammut huti vittu. Näköjään. Elä! No niin, kuka sen räjätti? Se oli Miksu. Ei, Leo! Perkele! Ai kuka sen nyt räjäytti? Räjäyttäjä. Leo! Eli Poku. Räjäyttäjä! Rankaisia 52 räjäytti sen. Minä en oo tehnyt mitään väärin. Ai joku! Täällä ammutaan. Mitä vittu? Oi Leo. Missä täällä? Onko Leo kuollut? Kuka Toi siinä? Leo. Mitäs täällä Haloo? tapahtuu? Moi. Jaha. Miksi sä oot hurt? Miksi oot hurt? Eiku Koska niin, Tino alkoi niin. ampumaan mua, koska minä mukaan Älä räjätin nyt pahda. tynnyrin. Niin vaunoihin. Mitä täällä on? Täällä joku C4 täällä. Sehän kas- Niin mä sanoin. Siellä on C4. Täh? Halo? Vittu tää yksi on tällä paskalla. Noniin, hei. Kas sä oot teleportannut sitä sinne?
Mitä vittu? Vittu, se tuli täydellinen. 7, Mitä vittu? Mä oon jumista. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Pum pum. Onko se... Noniin. Eikö nää kuollut? Mä oon kuollut. Ei. Sä oot tappanut mua. mä oon tänään teleporttasit sinne. Tai niinku se toisen. Siis mä tappoin sen. Mä tappoin sen. Mennäänpä Katso katsomaan, kun se Seinäjoen oven täällä. Siis miksi sä oot tappanut mua? Ei sillä ollut asetettu, kun se oli vaan paskalla Aa. aika. Miksi sä pitää paskalle sinne? Siis, Meillä vaan menee se paskalle. vaan jummii sen se tyyppi. Vaikka Tino Valko ampui. Se oli Miksu ja sitten... Vai Siis ollut ketkä näistä oli? Minä ja Nää, Iiro. miksi? No niin, se oli Miksu, olisi pitänyt ampua se vaan. Miksi? Siis Leo räjähti se tynnyristä. Se oli Miksu. Vettu sokka. Sokka irti. Ai, Kuka vittu kuoli taas? Veeti kuoli karake oveen taas. Bönä on liekeis. Konnakas, takaisin lääkäri. En nakannut. Siis on Ei mulla kaikki ollut. vielä hengissä vaan, kun joku kuoli. Ei oo, Joku- Veeti on kuollut. Veeti joku kuoli kuoli, sen Veeti kuoli, karaken- Veeti kuoli, Veeti kuoli. Nyt Mitä joku miksi? lensi kyllä tuolla vitun karaken takana ja kuoli. No, karaken takana. Niin Leo. Niin. Ei. Okei, mulla on kahdestaan ne on nuo. Joo, se on Kiliperonen ja Noin. Nastabilu Miksu. Jonkin. Ei vittu, varanatti. En oo kyllä minä. Ootte te. Ai minä ja Miksu. Ne on tuolla katolla. Se on Iiro ja... Miska. Se on Joo. Iiro ja Miska. Ammutaan Iiro ja Miska. Miksu, no niin. Älä ammu. Tämä on ikinä Joo. tehnyt. Mä lähden Joo. pakkoon. Elääkö tapetaan, kun ne on 2 hengissä? Se on 2v2. Okei. Onne. Okei. Mitä mua No niin ammut? Miksu. No niin. Noni. Hyvä. Mä en edes Tuu tehnyt. Avikan apusettaja huoro. Ai ei se ollut Miksu vittu. Se on Miksu ja Tino. Vittu! No kun- Käypä niitä no kun- aivoja välillä. No kun mä olin karhun kanssa koko ajan, ne kaikki muut tuli kuolleita, niin mä olin se 2v2. Se oli Miksu Tino ja... tiivut aika. Ne kun tiimasitte sen kanssa, mä olin totta kai sitten kaikki muut tuli kuolleita. Vittu se on lähelläkkää minua. Mä en sanonut. Tino oli toisella puolella mappia. Jep, mä olin koko ajan siellä. Hän tähtäillyt ilikeesti. Mitä vittua tapahtui? No, Jaa, sä ammuttiin Avikalla. Avi, kuka Näin mä Missä on oon iso Avikka? satalousma. Jossakin kaukana tuolla. Jaha. Vihollinen on lähempänä kuin luulettekaan. Ja kuolleena sitä taas puhutaan niinkö? Niin. Pitäis siellä yksi äijä Onko olla tämä ampua? mielestäsi Mitä? reilua peliä? Eikö Leo just ollut tuolla talolla? Missä talolla? Se on tuolla perällä. Eikö se on Miska? Miksi vaiheessa se meni sinne? No se justissa meni sinne, Tino tuli sieltä. Ai no saatana, tää vittua. Tino, se on Tino. Se on Miksu! Mamogus! Siis eikö Miska oo? en. No, missä se meni? No ei tässä... Miksu ison talon takana? Hyvä. Mä ampuin Iiro. Hyvä kun ne ammut Iiron se kaikkeen meidän taakse. No niin, mutta ei kukaan. Vihollinen on lähempänä kuin uskokään. Tee Iiro Ervästi 2022. Jos mä kuolen, se on bönä. Elikkä se on pönnä. Mä kuolen, se on. Noniin! Niinkö sitä AK ja... Mitä? Häm? Kuka ottaa aina AK:n? Siis, mitä? On Miksu. Missä? Näytti kummatkin. Olipa hyvä roundi siinä, kiitos Okei. Iiro. Siis, miksi Iiro ampuu mua vaan yhtäkkiä? No kun se on tyhmä. Kun mä otsastin Aakon kättä, mutta se onkin Miksu. Juu. Niin. Mutta sä alkoit ampumaan ennen kuin mä otin AK:n kätteen. Niin alakoit. No mä kato ennustin näistä korteista. Voitko panna vittua niitä linjoilta vaan seuraava asiakas? Mitä se Tino ampuu? Mitä se Tino ampuu? Ammun nuo tynnyrit. Tino meni maniaan. Jep. Ja samalla voisi Meikä ampua sut. Mä vaan posin. No niin, ja sit se taas oksentti mikrofoni. No kun maistuu hyvälle. Paljon maksaa volttaus?
No, mä en tiedä kyllä, mutta... No, Hei, mä oon sitten samassa talossa karhun käyttäjä, se jompikumpi meistä Mikä? kuolee, se on jompikumpi meistä. Hyvä. No mikä... Jos Viska kuolee, niin se on Tino niinkö? Ei. Tai siis, mutta nyt se lähti pois ja mä antan ison talon. Moi. Tähän tärkeä. Mitä nää teet, Tino, häh? Mä ampuin tuo vitun säiliö, että kukaan ei räjätä mua. Mä oon Sä mikään räjäytit sen. Häh? Sähän räjäytit sen. Niin, että kukaan ei räjäytä sillä mua, niin mä räjäytin sen pois. Mikä? Mutta muut saa räjäyttää niinkö? Moi Tino. Jaha. Täällä on murhattu. Missä? No etupihalla. No miten voi olla, kun mä en ollut siellä sillä. No niin. Kuka siellä kuoli? Mä näin tuo. Se on Miska, sillä on avikka. Miska, no niin. Vittu Toni kuulostaa yksi. Tää tekee tää. Täällä on joku punkkeri. Perkele. Oli Veeti. Veeti aina tekee jotakin muuta ja muut kuolee. Se on Iiro erpasti tässä tiikeri. Mahtokohan pillua tulla tossa. Ja nastapillu on katolla. Mä Nastapillu oon on katolla. täällä. No. Onko se väärin olla katolla, saatana? On. On. Olet No. rasisti, kun olet korkeammalla kuin muut. No mä oon korkeammalla kuin muut. Läpä tähtää. Perkele! Elää, Tino! Vittu Tino. Mitä? Mitä vittua? Juu, meipä kattoo se ruumissa. Tää. Kiitos tästä. Vittu. No niin, hypätään kaikki, jos nyt tulee joku. Onko se taas joku punkkiritalo siellä? Ei. Toinen on oikealla, toinen on vasemmalla. Tossa on yksi tuolla oikealla nurkassa. Elikkä mä otan tosta oven noin ja sitten otan vähän... Ei se ollut sen täällä talon takana. No... Noni. Miksu kuulostaa vähän tommoselta. Sus. Miltä? Joku lähtee vähemmistöllekö? kopterilla. Mitä vittua sä ammut? Miksi sä ammut sitä? No, Se lähtee kopterilla. Kuka ampuu? Kuka ampuu haulikolla jonkun? Pelle. Pokoplaa. Mitä vittua? Tuossa tämä... Aha. Miksu kyllä äsken kiljuu, että ja se on vielä hengissä. Vai onko? Se räjähti. Se räjähti. Siellä on 3 ruumista. Joo, mä käypä katsomassa. En mä viiti. No niin, eli se oot sinä. Eli oota tuo No, Leo, eli... Sanopa eli- innosentti väärinpäin. TNEC on... TNNE on. Se on Pokoplaa ampuu meikkä. Ai! Pokoplaa ampuu! Mitä tämä yksi tekee? Vittu spekteittaa vaan. Se on spektaa. Ui. Hei, nyt oikeasti. Noniin. Ai se on innocent. Mitä Sä tappoit mut. vittua? Miksi tuo vittu Leo ampuu? Miksi sä ammut Tinon? Ai se oli Miksi sä karvaa se räjät toinen. mut Miska, anna anteeksi. Miksi sä Mä räjät? menin korvaan ruumista, mitä Siis terroristi. mä luulin, että mä Leo jätin sen ampuu. Tinoa sillä tyndyrillä. Sitä minäkin kyllä mietin, että miksi tää on muuten toisiaan. Koska mulla että sinä oli se tarvittu, kun Veeti oli vaan yksin siellä vitun katon päällä, vaan ei aseet piilossa vittu. Siis Veetti on niinku tässä se supervillan. No niin. Naha. Noniin. Mitä vittua nyt taas? Mitä tapahtuu? No kukakohan se oli? Onks täällä ruumis täällä? No, Mä... Missä vittu? Oi vittu tynnyri. Niin. Veetti, jos on nyt yksi kerta, millä vois käyttää sitä asetta, niin käytä. Ei sitten. Jahas. Siellä on ruumis. Siellä on ruumis. Siellä
Kaunis. Ruumis. Hyvin meni. Hienosti meni. Yritin trollaa. Eikö mä se räjähtää vaikka se kuolee? Jotenkin. Mitä? Mä en ois kyllä mennä tuolle jäälle. Nyt oli kyllä hyvä tappaa se, kun me ammusin Ai se, tynnyrit. et uskalla sen ruumille. Mä ois kyllä mennä tuolle jäälle. Käy trollaa. Ettekö te saa toisia hengiltä? Te ootte laitana nenät vastakkain. No niin, tuli sinä sun es. Nyt oli kyllä hyvä tappaa Mä en puskikämppää. Mä Se oli tiedän hyvä, vittu. kun minä ettin ollaan Ole. siinä vierekkäin, sitten me räjähtää. Veeti Vai on puhuuko? Nyt joku ampui tästä mun vierestä jonkun. Kuka vittu tässä huoneessa oli? Moro! Ai, se nastapilu. Pönä ampui jonkun. Ja sä Mä lait kyllä ampuu ampuuthan nää. Mitä Mä vittu? Sulla on se Lampukettu. kivääri ja sä ampuut jonkun. Mitä sä ammut? Skeleetti. Ampukaa nyt se Iiro, saatana. No niin, meepä kattoo se. Mä menen kattoo se. Meepä kattoo. Ei vittu, se oli hinta. Niin se oli vittu. Miks sä mua ammut? Kuka? Kaverissa. Viljumin. Voi vittu, nyt kyllä laskee karma, saatana. Laskeeko karma? Oikein ne tehnyt mitään väärää. Verenpaine kasvaa ja karma laskee. Mitä ihmettä? Mitä? Missä on mun kaveri? Mieltä karhu. Mä oon täällä. Niinkö? Onko mun peliaika loppunut jo? Ei. Eikö oo? Tuun peliin aika oikeesti. Saako lisää peliaikaa uimaan? Oletko kenties? Me voit hakea hoitoon. Miskaa! Nois vaan. Pihalla. Hyvä Leo. Hyvä. Mennäänkö Tapoit. tikkuun? No sanottiin, että vedetään tää round, se tarkoittaa sitä, että Iiro tappaa kaikki. Onko se innoset? No niin, ja No yritti niin. jo tappaa. Noniin, kuka ampuu? Ja Vittu, no So- niin. No niin! oliko niin, se? se oli traittori. Joku myrkyt, eikö? No niin! Mitä nää mua? Se minä ollu! Kuka se sitten oli? No Joku myrkytti! Mitä nää selität? Veet sitä asetta kätteen, vittu. Veitin vaan käveleli sunnuntai kävellä kirkkoon vittu. On niin, nyt se Hei ihan oikeesti. Pasifisti playthrough vittu TTT. Jep. Noni. Noniin. Tino vittu! No, minä en myrkyttänyt sinua saatana. kuka myrkytti?